Moikka kaikille! Joo, tässä on kisan tulokset siis Okei, aloitetaan. Mulla on täällä musiikkia. Coding Dash. Coding Dash. Halleluja, kun mä oon tällainen. Coding Stars siis. Okei, eli tällainen nimi kuin Dash Hieuskuu 2014 ja sydän perässä on voittanut tämän kilpailun, eli Ellie Dash ja Empushai Pegasus Hope on voittanut. Mä en tiedä miksi mä kerroin tän tässä alussa, mutta tää oli kivaa. Eli Ellie Dash ja Empushai Pegasus Hope on voittanut tämän kisan. Okei, sitten toiseksi tuli Begapetsi Finn Coolerskusa nimellä. Okei, sitten kolmanneksi tuli Flutterwolf Sviisku 2014. Anteeksi, tuossa oli myös Coolerskussa 2014, jos mä en muistanut sanoa sitä. Mut siis ekaksi tuli tää Ellie Dash ja Empushai Pegasus Hope. Se tuli ekaksi, sitten Begapetsi Finn tuli sitten ja Flutterwolf on kolmanneksi. Eli Ellie Dash, onnea sinulle. Mä en muista teidän nimeä oikeesti ulkoa, mutta no, Ellie Dash ja Empushai Pegasus Hope on voittanut. Onnea sinulle. Eli tuossa lukee, hetkonen, missä se lukeekaan? Tuossa. Niin, tuossa. Viikko sitten, kyllä. Tuossa. Eli ja sitten tossa se Coolersku. Onnea kaikille. Sitten laittakaa tämän videon kommentteihin, että mitä te haluatte. Että mä teen teille sitten palkinnoiksi. Okei, eli videoiden ideoita. Voi olla mikä vaan. Ihan mikä vaan. Paitsi no, mä en sano tämän. Ja sitten sinä, Ellie Dash ja Empushai Pegasus Hope, tai te, jos teitä on kaksi. Niin teidän artti tulee kanssa. Eli mä piirrän teidän artin. Eli tehkää siitä video sitten, että onnea sitten Ellie Dash ja Empushai ja Pegasus Hope. Mä en tiedä miksi mä sanon sen tolleen, mutta en osaa sanoa teidän nimen. Begapetsi Finn, onnea sinullekin ja Flutterwolfille onnea. Mutta tämä video oli nyt ihan paketissa, että moikka! Minä kiitän. Moikka!